Ja Palmu maali taustalla, Suhonen tulee puolustukseen. Kakkonen, Kalteva. Kalteva kääntö keskustaan. Tappara viisikko puolustus on jälleen hereillä. Suhonen lähtee hyökkäykseen. Tullaanko kahdella yhtä vastaan? Lecce on mukana. Suhonen laukaa itse ja mikä laukauksen! Herranen aika, miten päästää syntymäpäivä sankari Teemu Suhonen itselleen syntymäpäivä laajan tähän iltaan. Ranne paukkuu sinne ylähyllylle ja Suhonen tekee tämän ottelun avaus.